Tervehdys, tervetuloa tähän Sirkula kakkosbussiin. Täällä mennään Malagassa eteenpäin. Kello on 8.43, aamu on koittanut 8. päivä lokakuuta. Kiitoksia, kiitoksia. Siellä sanoi, että mä en ole mikään turisti välttämättä. Voin mä näytellä turistia. On tullut nähtyä Kambodsat, Singaporet ja Bangkokit ja Madridit ja Granadat ja Alicantet ja Torremolinokset, Venan Madeenat ja YMS. Mennään eteenpäin. Tervetuloa Bienvenido. Eli tässä taksikyyti menee tuotantoyhtiön piikkiin. Ei voi mitään. Es vacacion asi aquí disfrutaki. Eli tällainen aikataulus pysytään aina ja normaalisti mä kävelen tämän pätkän, mutta nyt mennään taksilla, koska aikataulu on lyöty Saken kanssa lukkoon. Plaza de la Marina, kello 11, reikä. Meillä on rahaa. Tengo dinero efectivo, no problemas. No problema. Muy bien, gracias. Hyvä homma, eli mä pääsin aikataulujen puitteissa tänne Alameda Principalille ja Arno Espanjassa viimeinen jakson kuvaukset alkaa tästä menee eteenpäin. Mä joudun sanoa, käyttää tuommoista karkeaa kielikuvaa tuossa, että Arno on Pulitzerin asteella Fuengirolan Los Politzesissa. Se on totta. Ja mä voin sanoa hänelle sen päin näkyä. Ja tuun sanomaankin. Mä oon ollut huolissaan hänestä. Mutta jos nyt vois kuunnella Sakea, miten se Sake näki sen tilanteen eilen? Kiitos. No niin, Sake voi. Me Sakkassa eilen mentiin tähän ryhmän mukaan, kun me piti lähteä tänne Malagaan. Mutta me lähtee kahdestaan, kun yhdet joutui lähteä sairaalaan, kun ne oli niin huonossa kunnossa ja pääsivät sinne loppuun Marbellaan. Ja me ollaan täällä nyt oltu eilistä saakka ja kuvaukset jatkuu tänä tuolla vuorilla, missä sitten onkaan siellä, muista näitä paikan nimiä, mutta mielenkiintoinen päivä varmaan tulee tänään. Ja niin kuin sanoin, että Arno on aika huonossa hapessa. Vesakin totesi, että tässä purkun asteella, niin kyllä se on ainakin hyvin lähellä, että jos ei muuta, mutta näin. Mä oon yrittänyt kaikkeni auttaa Arnoa näissä asioissa, mutta kun se ei ymmärrä sitä, että sille ei sovi alkoholi ja sen lisäksi sillä on muitakin ongelmia siinä, niin miten tämmönen, niin kuin tämmönen asia niin kuin sopii niin kuin aurinkorantojen elämään, jopa seurakuntakodilla oltiin huolissaan, niin miten sanat sivullisena tämän tilanteen? Siinä makas nainen ja mies, en mä nyt nimiä sano, Arno ja joku toinen, ja ne oli ulkona yötä ja muuta ulkoruokinnassa, niin miten sanat sivullisena tämän tilanteen? Sano vaan. Joo. Niin, se, mä olin aika järkyttynyt, kun mä tulin siihen mestoille, kun mä katselin, kun siinä oli joku svedupariskunta, oli tämmöisiä kanssa laitapuolen menijöitä, vaikka ei ollut kauhean vanhojakaan. Ja sitten Arno oli siinä ja sitten se morsian oli kaikki oli huonossa hapessa. Ja mä vaan ihmettelin, että mitä mä teen siinä, mutta sitten mä olin kuitenkin vesakas päätetty, että lähdetään siinä. Arno otti lähtö, mutta se hukkasi meidät, eli joutui ambulassa ja sairaalaan. Niin aika jännää kyllä, semmoinen, se on pieni järkytys, että miksi mä oon siinä. Mutta tilanne oli tämä. Mä soitin mun ystävän apuun siinä ja hän sitten soitti pelastuslaitoksen siihen. Eli he lähtivät sitten sairaalaan, tää nuori pariskunta. Ja ne on nyt siellä ja eurooppalaisen sairaanhoitokortilla pystyy majalle siellä sen ajan, mitä niin kuin Kela korvaa. Mikä on hyvä asia monelle. Mut me nautitaan tästä päivästä Sakin kanssa. Eli me lähdetään Kipran Faroon saman tien. Lipi liikkuu. No niin, moi! Arno Espanjassa ohjelmasarja jatkuu ja haastateltavana Sake. Ja Sake, kerro, mikä sut toi Espanja ja mitä duunia sä oot tehnyt aiemmin? Lähdetään vaikka peruuttaa, niin mä oon tullut tänne ansattujen eläkepäivien viettämään ja lämpöön ja tänne vähän niin kuin mukavampaa kuin räntäkeleissä. Ja puoli vuotta täällä pitäisi suurin piirtein olla, 5 kuukautta vähintään. Ja olen ollut viimeiset 24 vuotta vedenpuhdutuksen hommissa tuolla stadissa ja sähkömiehenä siellä ensin ja sitten pikkupomona sähkömestariapulaisena siinä viime vuodet. Ja sitten olen ollut Ykkala telakalla ja teollisuuden sähköhommissa ydinvoimalaitoksella ja öljypuhdistamoilla ja kaikkea on paljon tullut telakalla. Siellä on telakalla aloitin ammiksen jälkeen, 3 vuotta oli
työura, tai koulu oli, niin sen jälkeen oli telakan laivan rakennushommissa sähkömiehenä ja tässä tämä ura suurin piirtein on ja nyt olen ollut pari vuotta eläkkeellä, että täällä on kiva nauttia. Sake, miksi juuri Espanja? Toissa talvena 17-18 talvella oli portugeesissa puoli vuotta ja sitten tuli mieleen, että katsotaan mitä tämä Espanja, kyllä tämä tuntuu paljon mukavammalta mun kohdalla ainakin portugeesin, että paljon tyytyväisesti tähän vaikka kuin viikon ollut vasta, mutta kuitenkin. Mut kerran vielä se portugalin kielen se kiitos, mitä espanjalaiset ei välttämättä ymmärrä, se on gracias, aquí, pero, en portugués, es... Kiitos. Obrigado. Obrigado. Tervetuloa Malagaan, eli perustiistaa, pörinä, päivä. Ja liikennettä paljon. Siinä laitetaan Gibralfaro. Taxi libre. Hola amigo. Hola. Hola. Castillo de Gibralfaro, arriba por favor, arriba. ¿Llega el teléfono? En el parador, arriba y arriba. 9-1-4. Paljon lähtö taksissa? 1-5-5. Euro 55 senttiä lähtö. Näillä mennään. Kerros Gibralfarosta jotain, eli siellä on ilmeisesti aika korkea paikka tiedossa. 130 metriä merenpinnasta pitäisi olla, en ole käynyt koskaan, mutta nyt mennään. Kun päästään. Täällä on paljon ihmisiä paikan päällä. Normaali tiistai. Ruuhka. Tuotantoyhtiön piikki edelleen. Eli tehdään tätä Arno Espanjassa. Sarjaohjelmaa. Arno ei valitettavasti vielä päässyt paikalle. Ja ei selitellä siitä enempää, mutta mennään näillä mitä on. Sake on kuitenkin paikalla. Kiitoksia. Igo. Arriba! Sí, por aquí. Aquí, Gibralfaro. Sí, vamos para allá, por camino nuevo. ¿Dónde eres? Yo de aquí. Aquí, Málaga. Sí. Tú eres malagueño. Sí. Vale. Espanjan kielellä, että mennään ylös tuolta ja sitten eteenpäin. Ja hän on oikea malagalainen, eli malagueño. Niin, eli mä en ole koskaan tullut tätä matkaa taksilla, mä oon aina kävellyt. Kustannuksellisista syistä, mutta tää kiertää vähän täältä, eli tossa palasijalta pääsee suoraan, siellä on semmoista pienet rappuset, sit pääsee ylös kävelemään, mutta nyt mennään taksilla, koska tuotantoyhtiö maksaa. Vai mitä, Sake? Kyllä, kyllä. Hienot on maisemat. Vaikka kiertääkin, täällä on makea näkee uusia paikkoja ja uusia mestoja, tää on ihan jees. No niin, nyt lähdetään sitten menemään mäkeen ylöspäin. Ei tässä ole paljon lapsille kerrottavaa, mutta nyt taas sattuu jotain. Tulee bussilla. Eli pieni peruutusvirhe siinä, mutta paikko. Tuotantoyhtiön piikki edelleen. Me ollaan Espanjassa, finalmente aquí en España. Amigo! Desde Finlandia! Ja miten kuvan kaunista tämä voi ollakaan. Tule. Aquí es muy vale. Vale. Por favor. El hotel? Hotel? No del, solo aquí. Aquí. Perfecto, vale. No niin. Tänään 8.10. ja ympyrä on sulkeutunut. Eli päiväreissu tuli tehtyä. Eli aamulla kävin hoitamassa bussilla asioita, ajoin sen Gibralfaron ohi ja sitten tapasin Saken ja sitten me käytiin taksilla Gibralfarossa. Esittelin paikat hänelle ja hyvin meni. Minulla on hyviä uutisia, Arno on päässyt pois sairaalasta, eli ei ollut mitään vakavempaa. Hän on tällä hetkellä Fuengirolassa ja hänellä on kaikki hyvin. Eli kaikki alkaa ja päättyy tästä Calle Larjoksesta, josta alkaa Centro Histórico. Hyvin menee. Nähdään taas Arno Espanjassa ja niin poispäin. Kaikkia hyvää kaikille. Moi moi!